No niin, oikein paljon tervetuloa uuteen näyttämään videon ja joo. Semmonen harmillinen juttu kävi, elikkäs kuvaaminen lopetti, mutta mä olin hakannut tämän verran puuta ja tälleen. Mä olin kuvannut sen, mutta sitten se lopetti yhtäkkiä. Mutta joo, nyt koitetaan kuvata tää silleen, että ei kävisi hirveän monta kertaa silleen. Ja sitten yskittää taas jälleen kerran. Mä mietin, että nyt vois alkaa vaihtaa näille paikkaa jo. Alkaa etsiä näille paikkaa. Kun mä mietin, että uuneja vois tulla tähän. Tai sitten tähän tulee... Toisaalta tähän ei tule uuneja. Tähän tulee takka. Mutta ihan myöhemmin vasta. Näin. Tähän tulee siis takka. Tähän se alue. Toisaalta tehdään näin. Se on hieno näin. Totta kai mulla ei ole sitä uuniakaan vielä. Siis mulla voisi tulla ne peruscraftausjutut enää. Hei, itse asiassa. Vähän voisin tehdä näin. Laitetaan nyt väliaikaisesti tähän. Ja mähän voin tehdä tämmösen ja laajentaa tätä. Jos se ikkuna vaikka loppuisi tähän. Toisaalta mä voisin jo lähteä hakkaa tota hiekkaa. Mutta siis, niin. Lähdetään sakkaa sitä hiekkaa. Kai tommonen määrä nyt aluksi ainakin riittää. Sitten kiitetään ylös. Näin. Noin. Sitten täällä on varmaan paistunut osa jo on. Minkälaisen kohan alueen se nykyään vetää se takka tässä Minecraftissa? Et miltä alueelta se ottaa oikein puuta? Koska jos tähän tulisi se niinku itse se juttu. Ja sit jos mä tekisin vaikka näin. Tähän vaikka jotkut lasit. Niin. Niin. En kyllä nyt yhtään tiedä, mutta tehdään toinen tämmönen.
Näin. Sitten tähän noin. Ja toisaalta tähän voisi ehkä tulla ihan ne kalderit. Mutta miten? Ei voi tietää, mutta nyt laitetaan tätä lasia tänne. Puoletetaan nää. Ja niin. Tästä varmaan tulee ihan hieno. Oho, noin. Sitten näin. Näin. Ja jos mä teen ne ikkunat katon noin, niin ei muuten riitä toi lasi. Tää ehkä riittää, mä en oo ihan varma. Ehkä riittää just se just. Tää ei voi koskaan olla varma siitä. Vaikka nyt noin. Koska sittenhän mun pitää hakata tämä tästä. Näin. Ja sitten teen näin. Itse asiassa. Paljon siellä onkaan sitä lasia enää? Tää riittää muutos. Paitsi että tässä kyllä. Se pitää loppua tohon. Se näyttää tyhmältä. Niin tehdään näin. Sitten tuossa on tämmönen erillinen. Tää ei vaan saa semmoista erillistä. Tuohon pitää keksiä jotain muuta. Näin. Joo, tää on ihan hyvässä alussa tää talo, ainakin mun mielestä. Ja niin. Mä mietin, että mä voisin varmaankin yrittää tehdä sen makuuhuoneen. Sinnekin tulee tommonen vähän niinkun ovi-juttu. Elikkä siis tästä ja tästä. Se on yhden liian pieni.